Hola, me alla sen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on hyvää huomenta, torstai, Suomi. Joo. Joo. Pirehti eilen sitten jäähyväiskonsertti kahdelle sankarille. Eilen. Herätys. Joo, tänään on vielä työpäivä ja sitten alavi on loppu. Usko tätä jälkää. Joo. Nyt sitten lähdettiin töihin. Ajatellaan, että eka työ on vierähtänyt nopeasti.
kesäloman jälkeen. Nyt jo viikon loppu. Jos jonnet valittaa taas, niin annetaan niitä vaan valita ihan rauhassa. Joo. Ai jännä, että nyt on jo viikon loppu alamassa. Joo. Tuossa oikein on kauhea finni. Joo. Ja kirjaimellisesti mä näen sen finnin. Aina äsken. Nyt mä näen. En tiedä, miksi mulla on finnejä naamassa. En tiedä, mistä ne on tullut. Mut joo. Näällä vaan mennä. Kotini on jossain tuolla päin. Tuolla niin on näette vähän se. Nyt enää paljon, kun tää suuri pusko on vielä. Ajatellaan, elokuuta on enää 3 viikkoa jäljellä. Seuraavaksi on viisi 2 viikkoa. Aika vierähtää nopeasti. Joo. Se on sitten viikonloppu ovella. Jep.
Joo. Taas on viikko vierähtänyt. Niin nopeasti, ettei huomaa. No, ei voi mitään. Joo. Aika jännä juttu. Nyt jo torstai. Mut joo. Ihana ilma. Mulla on nyt Poperon D-paita. Ei oo enää Lordi D-paita. Lordi D-paita oli meidän 2 viikkoa putkeen. Päällä. Taisi hyvä fiilistellä Lordin paita vähän liikaa. Kävin eilen ilo laululiven jälkeen suikkuussa ja se painui pehkuun kiinni ja katsoin salkkarit ja et, joo. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä ja se on varmasti sitten moro. Tilaa kanavaa, Jonttu Loks, ei mun mitään muuta.